Tervetuloa tänne perustuvan virtuaalisen jouluiltaan. Me ollaan täällä Hyvinkään Kytäjällä ja minun nimi on Valtteri Karjula. Olen markkinointipäällikkö täällä perustavalla ja sitten tämän illan isäntä. No nyt täällä lähetyksessä näyttää olevan yli 120 perustavanlaista ja sitten on myös läheisiä ja asiakkaita. Ja täällä listoilla on sitten myös vähän ulkopuolisikin, eli näitä perustavan someseuraajia, joita on tullut mukaan. Ja uskon, että tuo luku tuosta nousee illan aikana ja pidetään linjat auki. No, tänä jouluna meillä oli perustavalla vähän semmoinen poikkeuksellinen systeemi, että aiemmin me oltiin totuttu, että pidetään joululounaita ja pikkujouluja siellä yksiköissä, mutta sitten tuli tämä korona. Ja tänä vuonna me ensin lähetettiin meidän kaikille työntekijöille joululounaat kotiin. Ja sen jälkeen sitten nyt perjantaina huipentuu tämä joulu tämmöisiin virtuaalisiin pikkujouluihin. No sitten sieltä tuli meille idea, että pidetään ne pikkujoulut YouTubessa. Nyt on porukka jo hyvin kommentoinut tuonne, että mistä päin on ja kuka on. Kiitos siitä. Eli pidetään tämä lähetys vuorovaikutuksellisena ja me toivotaan näitä kommentteja paljon tänne. Kaikki ne, jotka ei ole kirjautuneena YouTubeen, ei voi kommentoida, joten tässä jouduttiin tekemään semmoinen pieni muutos tähän meidän kilpailuun. Ei hätää, te, jotka ette ole kirjautuneet, me voidaan sitten myöhemmin arpoa se urheilukello perustavan visan jälkeen, jolloin pääsee kaikki mukaan siihen urheilukerron arvontaan. No sitten muuten, niin perustavalaiset voi laittaa Teamsiin, positiivinen perustava, sinne kuvia omista studioista, voi laittaa vaikka mun WhatsAppiin tai Markulle, mihin vaan, mutta jotenkin niin, että me kaikki päästäisiin tänne mukaan osallistumaan. Sitten vielä erityismainintana, niin meillä on myös tulkit täällä, tuolla piippuhyllyllä viuhtuvat tulkit käsiä, ja siinä on sitten otettu myös mukaan ne, jotka ei sitten pysty kuuntelemaan tätä lähetystä. No, tämän ensimmäisen ohjelman aiheena on sitten Joose, eli nyt ollaan täällä laulustudiolla Hyvinkäällä, ja tämä on Joosen paikka, eli Joose Vähäsöyrinki on kuuluisa paritoni, tuttu perustavalaisille myös tuolta. Viime vuonna pidettiin Mäntsälässä perustavan joulukonsertti, ja Joose oli siellä laulamassa. Ja Joose aloittaa tämän illan, laulaa meille laulun Tulkoon joulu, ja Joose säestää sitten Joosen vaimo, Ilona Vähäsöyrinki. Tervetuloa, Joose. Kiitos, kiitos. Thank you.
Se oli isännän veto. Joo, sen jälkeen niin tämä ei ole vielä perinne, mutta otetaan semmoinen joulurauhan julistus. Se, miksi me haluttiin tämä tähän näin, niin joulurauha lähetetään yleensä Turusta. Ja kaikki tietää, meillä on siellä Turun yksikössä semmoinen kuin Peipon Jukka yksikön päällikkönä. Ja Jukka veti kesällä semmoisen juhannusrauhan julistuksen. Niin me otetaan sitten Jukalle nyt yhteyttä ja kuunnellaan, jospa Jukalta saataisiin joulurauhan julistus. Nyt sitten juontaja pyytää, että Jukka on kiltti ja vastaa puhelimeen, eikä sitten välttele tätä, mutta otetaanpa Jukka linjoille. Moro Jukka. Ollaanko siellä kynttilöiden äärellä? Kyllä. Hyvä. 5 taitaa olla parhaillaan. Mitä? 5 kynttilää taitaa parhaillaan palaa. Aivan. Onko ne tuikkuja vai ulkotulia? No, teille ne on, tai sulle ne on varmaan ulkotulia, mutta mulle ne on vähän tommosia tuikun kokoisia. Jaa. Me haluttais kuulla semmonen joulurauhan julistus, ei tarvi olla virallinen, mutta lähinnä silloin kesällä mainostit, että Turku on Suomen henkinen pääkaupunki, niin onko se edelleenkin näin jouluna ja minkälaiset terveiset haluaisit sieltä Turusta lähettää kaikille perustavalaisille? No nostetaan sen verran tasoa, että on tälläkin hetkellä Naantalissa, niin kuin oli juhannusrauhakin, että ollaan vielä pikkasen paremmassa suunnassa kuin Turku, eli ollaan Naantalissa, mutta joulurauhan julistus meni aika pahaan. Muistaakseni alkaa jotenkin näin, että huomenna jos Turun yksikkö suo, niin on meidän jotain sinne päin. En muista enempää, mutta alku on kutakuinkin noin, niin jokainen voi sitten soveltaa siihen, sopivan tekstin sitten jatkoon. Onko se Jukka kuitenkin niin, että sinä päätät sitten milloin perustavaiset voi aloittaa joulunvietoja? Ja joulurauha. No voidaan me tehdä siitä semmoinen perinne. Kyllä. Tehdäänkö tällä päivämäärällä vai venytetäänkö tuonne viikolle 51? No se
olla 51, se voisi olla siellä sitten hyvä. Joo. Mutta kiitos Jukka tästä julistuksesta. Nyt on epävirallisesti jaoittu, niin kerro vielä loppuun terveiset perustavalaisille kaikille kollegoille ja työkaverille. Miltä se maailma näyttää Naantalista? No mitä? Mitäs tässä? Oikein hyvää joulun odotusta kaikille tasapuolisesti ja vietetään hauska ja rauhallinen ilta. Kiitos. Tehdään näin. Kiitoksia. Palataan. Moro. Moro, moro. Kiitos. Kiitos Jukalle. Kiva Jukka, kun vastasi. Nytten sitten tähän alkuun haluttaisiin myös kuulla perustavan toimitusjohtaja Markku Nenosen. Nenosen lätinää, niin kuin joku kutsuu. Eli Markku voisi kertoa meille vähän tästä kuluneesta vuodesta ja semmoista, miten tämä vuosi on mennyt näin toimitusjohtajan silmiin. Moi Markku. No niin, morjesta, morjes. Ja morjesta kaikki katsojat siellä ruutujen toisella puolella, perustavalaiset ja kotiväki ja ketä sitten teitä sinne onkaan eksynyt, niin mukavaa, että olet tullut linjoille. Tämä on vähän tämmöinen vuosi joka tapauksessa ollut ja ollaan vähän sitten ihmeissään siitä, että mitenkä tämmöisen homman kanssa niin kuin mennään. Ja on jouduttu sitten tämä jouluruokailukin järjestämään tällä tavalla, että ollaan virtuaalisesti ja niillä mennään kuitenkin, mitkä on niin kuin annettu pelimerkeiksi, niin kuin Vale tuossa totesi. On tässä jotakin hyvääkin, jos ajattelee, että minkälainen tämä homma on ollut niin kuin muina vuosina, niin sitä on tuossa joulualla, niin 11 jouluruuan jälkeen, kun on käynyt eri yksikössä, niin suhteellisen tänä kinkkua. Nytkin on massakausi kyllä takana tässä, mutta se on jollakin tavalla vähän kevyempi varmaan tämä joulualus nyt sitten tällä systeemillä. No joo, mennäänpä asiaan. Mä luvannut, että kovin pitkään tässä ihmisten aikaa kuluta näin perjantai-illasta. Muutamia ajatuksia kuitenkin tästä kuluneesta vuodesta ja vähän ylipäätään tästä perustavan touhusta. Mä oon aina sanonut, että perustusten teko se on niin helppoa hommaa, että siinä on joku kolme juttua. Ensimmäinen on se, että mennään sinne tontille, niin katsotaan asiakasta silmiin ja tervehitään. Ja kolmas on se, että siivotaan jaleet ja siinä välissä kakkosena tehdään vaan hyvää kiviä. Näinhän se on varmaan yksinkertaisimmillaan. Sama homma sitten tuolla meidän betonielementtitehtaalla, niin jos se tiivistetään, niin ei siinä montaa juttua ole. Mutta kyllä se jotenkin, ehkä toinen juttu vielä, mikä on tulee tässä mieleen. Aikojen alussa, kun tätä hommaa laitettiin käyntiin, niin se ajatus oli, että tämä pitäisi olla yhtä yksinkertaista kuin metrillä kuin myyminen tuolla torilla. Helppoa on myyä, helppoa ostaa ja osittain siinä on onnistuttu, mutta jostain syystä 1200 tuotetta löytyy tuolta repertuaarista. Tähän perustus- ja betonitouhuun tähän liittyy paljon muutakin. Tämä on vähän niin kuin oikeastaan yrittäminen tällaisella alalla, niin tämä on hiukan niin kuin talon rakentamista. Ensin sitä suunnitellaan. Meillä se suunnittelu ajettuu sinne 13 vuoden päähän 2007. Sitten sille liiketoiminnalle, yritystoiminnalle tehdään perustukset. Niitä me on tässä rakenneltu. Ja sitten ollaan siinä runkovaiheessa. Ja voisiko sanoa niin, että nyt tässä nämä viimeiset vuodet, niin ollaan sitten oltu tätä runkovaihetta tässä pystyttämässä kehyksiä sille. Ja on tullut kerroksiakin lisää. Niinhän se käy tuolla oikeassakin elämässä, että taloa sitten laajennetaan johonkin suuntaan, jos perhe siinä kasvaa. Ja meilläkin tämä kasvu on nyt tässä perustavan perheessä jatkunut. Mitäs tänä vuonna sitten oikeastaan on tapahtunut muuta, kun on tehty niitä perustuksia ja betonielementtejä? Siellä on, jos lähdetään vähän lunttilapusta tästä katselemaan, niin lähdetään alusta liikkeelle. Siellä on talo tutuksi päivää, on ollut Oulussa vähän kickoffia. On ollut meillä yhteinen perustava päivä helmikuussa siellä Vierumailla. Meitä oli yli 220 siellä silloin, muistatte varmaan. Me on aloitettu geopalvelut, liiketoiminta. Me on aloitettu, oikeastaan maanrakennus alkoi jo edellisenä vuonna, mutta käytännössä tänä vuonna alkuvuodesta. Hurjen Kimmo täytti 50 ja olikohan siellä Kulmalahden Lassakin, ne on merkittäviä asioita, ehkä joku muukin, pahoittelut jos jäänyt mainitsematta. Me on otettu Microsoft O365 ympäristöä käyttöön tuolla toimistolla ja niin edelleen. Ja sitten alkuvuotta jos miettii, niin ei voi jättää tietenkään mainitsematta ystävämme korona, joka sekoitti koko maapallo ja Suomen ja myöskin jollakin tasolla meidänkin touhuja, mutta yllättävän vähillä vaurioilla on onneksi siitä toistaiseksi selvitty.
mitä muuta on perustavalla tapahtunut tänä vuonna 2020, niin kyllähän siellä on tämmöisiä asioita. On Power BI-raportointia kehitetty, markkinointia on vahvistettu, Valtteri on tullut taloon markkinointipäälliköksi. Me on rakennettu ja julkaistu perustavan iso kuva, tämä visuaalinen kuva, joka varmaan jokaiselle on teillekin tullut jo jollakin tasolla tutuksi tässä vuoden aikana. Sitä toki vielä jatketaan. Meidän nettisivut, verkkosivut on uusittu käytännössä sisällön ja rakenteen osalta. Me oltiin Lehmonkärjessä, piettiin tuossa joskus keväällä vähän tämmöisiä suunnitteluja, työjohtoja ja myyntipäiviä, ketkä oli matkassa siellä. Jos mennään tuonne kolmannen kvartaalin puolelle, mitä siellä on sitten tapahtunut kesän jälkeen. Siellä on ollut asuntomessuja kesällä. Pipedrive otettu myynnin käyttöön CRM:ksi. On otettu OneDrive ja Teams ja tämmöistä teknologisia. Sanotaanko näin, että mekin on otettu digiloikkaa niin kuin moni muukin yhteiskunta nyt tänä vuonna sattuneesta syystä. On hommattu myyjille uudet työautot ja perustava elementti, meidän tytäryhtiö on saanut uuden toimitusjohtajan, Sampo tuli taloon, hieno juttu sekin. Meidän operatiivinen johtoryhmä on lähtenyt koulun penkille, me on opiskeltu tämmöistä johtamisen erikoisammattitutkintoa ja siellä on kurssit vielä meneillään ja niin edelleen. Hyvinkäällä pelattiin pesäpalloa, Itä-Länttä, siellä Espoo ja Vantaa yksikkö siinä matsissa mukana ja niin edelleen. Nyt loppuvuodesta meillä on ollut tämmöisiä alueellisia kumppanuuskiertueita, niin kuin ehkä muistatte. On aloitettu talomyyjien kanssa eri puolilla Suomea, etenkin etelässä. Me on meidän tätä yhtä kultakimpaletta tässä meidän liiketoiminnassa, eli toiminnanohjausjärjestelmän muottia, sen peruskorjaus on aloitettu, eli sitä ollaan muokkaamassa siihen suuntaan, että se ymmärtää rakentamisesta vähän muutakin kuin tämän perustusvaiheen. Ja. Tässä nyt luettelomaisesti vielä muutama. Meillä on isoja aluerakennuskohteita meneillään, joissa on maarakennustakin. Ne on meidän merkittävä juttu, jos ajatellaan aikaisempia vuosia. Sellaisia kokonaisurakoita meillä ei ole ollut. Me on saatu uusia asiakkaita, meihin on luotettu. Ja sitten Kristiina Mäkelä, joka täällä tänäänkin on ruutujen äärellä. Hänen kanssaan me sovittiin tämmöinen uusi kohti Pariisi 2024 kumppanuussopimus. Merkittävä asia sekin. Ja tänä iltana, hyvät ystävät, perustava virtuaalinen jouluilta. Tämähän on merkittävä juttu tämäkin. Me ei ole koskaan aikaisemmin tällaista järjestetty ja pikkusen jännittää. Jännitti ja jännittää edelleenkin, mutta kylläpä tämä tästä varmaan lutviituu. Ja sitten yksi aika merkittävä juttu on se, että eilen on meillä hallitus tehnyt päätöksen, että meillä perustetaan yhtiön rakennetta muutetaan, eli ensi vuoden alusta meille tulee tähän uusi tämmöinen emoyhtiö, perustava Group Oy, ja sitten tämä nykyinen perustava Oy ja pyörittämään tätä perustusliiketoimintaa, ja sitten perustava Elementti Oy keskittyy tähän elementtiasennuksiin, ja tällä pyritään siihen, että tämmöiset konsernin tukipalvelut pystytään sitten järjestämään keskitetysti tehokkaammin ja laadukkaammin näille tytäryhtiöille. Myöskin pyritään siihen, että on helpompi tehdä sitten erilaisia yritysjärjestelyjä tulevaisuudessa. Ja kyllä se täytyy sanoa jo tässä kohdalla, että uuden vuoden rakentut kun tuossa paukkuu, niin kyllä meistä vielä kuullaan ensi vuonnakin, ehkä jo alkuvuodesta jotakin. Luottamus, tunnejälki, asiakaskokemus. Ne on semmoisia juttuja, että vaikka tässä luettelin pitkät rimpsut näitä tukitoimintoja ja kaikenlaisia juttuja, mitä me on eri saralla tehty, niin ne syntyy siellä työn ääressä, asiakasrajapinnassa, siellä kentällä. Perustavan puolella sillä rakennuspaikalla, mihin se yksittäinen ihminen tai rakennusliike, yksittäinen ihminen tai perhe sitä omaa unelmaansa lähtee rakentamaan siellä. Tai sitten tuolla elementtitehtaalla, niin siellä muotilla, jossa se yksittäinen kivi siihen kerrostalon runkoon valetaan. Ne syntyy siellä ja siksipä täytyy muistaa, että kaikki tämä muu tässä ympärillä, niin se on tämmöistä välttämätöntä pahaa. Monesti hauskaa sekin, mutta se itse liiketoiminta on kuitenkin siellä hyvin konkreettisessa tekemisessä. Hiukan lukuina meidän tätä kulunutta vuotta, tämä alkaa olla melko lailla taputeltu. Me tehtiin noin 3300 perustusta tänä vuonna. Se tarkoittaa, että 15 perustusta valmistuu joka ikinen arkipäivä eri puolilla Suomea. Hangosta Nuorgamiin, niin kuin tuossa julisteessa taitaa sanoa.
4300 betonielementtiä me valmistettiin tuolla tänä vuonna tuolla Lammilla meidän omalla elementtitehtaalla. Se tarkoittaa melkein 20 kiveä päivässä, joka ikinen päivä. Noin 60 000 kuutio betonia käytettiin tänä vuonna ja tuota, ilman sitä tämä harrastus ei tietysti kovin pitkälle pyörisi. Tällaisilla spekseillä me saadaan aikaiseksi noin 43 miljoonan liikevaihto konsernitasolla, jossa on kasvua vajaa 10% edelliseen vuoteen. Eli me on menty vastavirtaan tänäkin vuonna niin kuin aina oikeastaan aikaisemminkin. Toki vähän maltillisempi oli nyt tänä vuonna tuo kasvu. Merkittävämpää kuin tuo liikevaihdon kasvu on kuitenkin se, että me on onnistuttu meidän kannattavuutta parantamaan edellisvuoden notkahduksesta, palauttamaan sitä sille tasolle, missä se on ollut aikaisemminkin. Ja tuommoinen, tullaan tekemään tuommoinen selkeästi positiivinen tulos ja tuota, sillä sen turvi on hyvä jatkaa sitten myöskin eteenpäin. Meitä perustavalaisia on tänä päivänä 275 ja se pitää sisällään nyt sitten tässä emoyhtiössä työskentelevät ja myöskin sitten tuolla Lammilla elementti, perustava elementin porukan. Ympäri Suomen tosiaan ollaan ja siitäkin syystä niin onneksi on tämä tekniikka, niin sitten voidaan pitää yhteyttä edes tällaisen turvin. Entäpä sitten tuleva? Nyt puhutaan jo tuota väsymykseen asti koronasta ja puhutaan tuota rakennusalalla tietysti ylipäätään puhutaan tämmöistä suhdanneherkkyyksistä. Me tiedetään, että ei ole mitkään helpot ajat nyt taas tulossa. Näin kaikki ennusteet tuossa viittaa. Pientalopuolella ehkä vähän valosampi näkymä, mutta isompi rakentaminen tulee selkeästi alas. Se kuitenkin avaa meille mahdollisuuden. Meillä on vahva usko siihen, että meitä perustavalaisia tarvitaan jatkossakin. Jos me se oma työ tehdään ahkerasti, tinkimättömästi, ihmisläheisesti, tinkimättömällä laadulla, niin kyllä meille sija löytyy myös jatkossa. Maailma on kaiken kaikkiaan mahdollisuuksia täynnä ja meidän vaan täytyy hyödyntää ne. Palataan näihin teemoihin sitten vähän myöhemmin. Summa summarum, koronasta huolimatta kasvu on jatkunut. Me on pystytty myös kehittämään toimintaa niin laadunhallinnan kuin monen muunkin prosessien osalta. Monessa asiassa me on luotu pohjaa vähän niin kuin tulevalle. Mä oon tosi onnellinen henkilökohtaisesti siitä, että me on saatu tähän yhtiöön uutta osaamista talon sisältä. Moni on ottanut uusia haasteita vastaan ja kehittynyt ja myöskin talon ulkopuolelta on sitten tullut uutta osaamista. Tänä päivänä mä ajattelen, että homma on enemmänkin niin, että työntekijä valitsee yrityksen. Ehkä aikaisemmin se oli toisinpäin. Sen takia mulla on sellainen fiilis, että ihan vilpittömästi haluan kiittää sinua, jokaista teitä tämän vuoden työpanoksesta, siitä, että olette halunnut kantaa tätä perustavan lippua ja antaa oman työpanoksenne ja osaamisenne tämä meidän yhteisöyhtiön eteenpäin viemiseksi. Kiitos siitä, että valintanne oli perustava ja kiitos tästä vuodesta. Kiitos myöskin teille, siellä on ruutujen takana perheitä ja kotijoukkoja. Kiitos teillekin ja toivotan tässä lopuksi tietysti kaikille vielä oikein hyvää ja lämminhenkistä jouluodotusta. Kiitos. Kiitos Markku. Tämä oli oikein kattava ja tuhti paketti. Mitä? Oliko liiankin? Hei, se asia ja asian vierestä. Niin. Illan aikana meillähän on ohjelma sitten niin, että on se perustava visa, sitten on palkintojen jakoa, missä palkitaan perustavalaisia, ja sitten on arvontaa ja vähän yllätysohjelmaa, joten kannattaa pysyä nyt linjoilla. Ja otetaan seuraavaksi sitten vielä ennen ensimmäistä palkintojen jakoa, niin Jooselta vielä laulu. Eli Joose tulee nyt laulamaan Tähti tähdistä kirkkain. Ja sitten sen jälkeen tulee perustava video. Eli Joosen laulun jälkeen lähtee perustava video, jossa näkyy sitten tunnelmia perustavan vuodesta. Kiitos kaikille, jotka lähetitte kuvia siihen videolle. Pikkusen tuli vähän liian myöhässä osa videoista, mutta saatiin parsittua video. Korve Antti teki hienon videon, niin nautitaan ensin Joosen laulu ja sitten video sen perään. Sitten jatketaan palkintojen jaolla.
illan siniluolto vaiti hetkisen, ja tähti taivas harmaan pilvinen. Kuin kauan sitten taaskin lapsen mielin avoimin, mä hiljentyän joulun tahtoisin. Vaan ajatukset ja arki kiireinen on sumentaneet lapsen herkkyyden. Mä katson kauan ylös talvi taivaan hämärään ja toivon, että joulu tähdennään. Tähden tähdistä kirkkaimman mä toivoisin hohtavan taas joulun sanomaan. Tähden tahdista kirkkaimman mä tahtoisin johtavan taas vuosisatain taas. Sen lapsen mieli löysi tuntein paistosin, ja tunnelman niin herkän tavoitin. Nyt aikuisena pienen hetken ohi kiitävän, voi löytää vielä tunteen lämpimän. Jos lapsen vahvan uskon vielä löytäisin, niin joulun tahti loistais vieläkin. Se syttyy niille, jotka sen vain nähdä haluaa, ja valaisee vain lapsen maailmaa. Tähden tähdistä kirkkaimman mä toivoisin hohtavan taas joulun sanomaan. Tähden tähdistä kirkkaimman mä tahtoisin johtavan taas vuosisatain tämä. Laulun aikana tiedon, että lähtee nyt video. Joo, se on nätti muovittaa tässä, kun
Välillä kaatuu noita risuja päälle. Ei täällä edes juurikaan tuule, mutta... No. Tein tuohon mennä työmaalle tämmösen koneen, mikä pitäisi löytyä kyllä joka työpaikalta. Tää voi aina kotiin lähteessään tulla ja sulkea silmänsä ja kuvitella siihen oman esimiehen ja sitten käydä siinä päissään tuosta keskustelua tyyliin, että kiitos nyt kun oot taas ollut niin kovin ahkeraa tänään ja tehnyt niin hyvin ne hommas ja me ei kyllä ilman sua täällä pärjättäis ei millään, että oot sä kyllä kova jätkä tekeen täällä hommia. Kyllä sä oot niin tärkeä meille. Toivottavasti et loukkaannu tai et saa koronaa, ettei joudu sairaslomalle, kun ei me pärjättäis. No niin, moro. Terve Juha. Päivää. Olet täällä lähetyksessä suorana. Mistä päin Juha Ketonen on juuri nyt? Ilmajoella. Täällä painijoiden ja pesäpalloilijoiden kunnossa. Haluttiin kuulla tässä lähetyksessä vähän sun murretta sieltä seinältä. Mulla on tämmönen itsellä tämmönen salainen pahe, että mä käyn monesti lukemassa sun muistiinpanoja tuolla CRM:ssä. Ne on niin hauskoja. Joo. Mitä perustavan myyntiin, niin sä oot Juha ollut siinä nytten ja vähän pitempään ja suunnittelussa, niin minkälainen vuosi teillä on ollut siellä Seinäjoella? Ainakin mun mielestä meillä on ollut todella hyvä vuosi, että ollaan vähän budjetista jäljessä, mutta tuloksessa ollaan edelläkin. Muistaakseni mitä viimeksi katsottiin, että ollaan tehty ehkä vähän vähemmän kuin mitä on ajateltu, mutta parempaa, kannattavampaa hommaa, niin hän on kaikista mukavinta. Niin. Minkälainen henki siellä on yksikössä ollut kuluneena vuonna? Todella hyvä, että niin on kyllä asentaja, kun ne siinä meidän samalla hallilla käy, niin niidenkin kanssa on tullut heitettyä kaikkea läppää ja höpöteltyä muutakin. Joo. Siinähän se on todella hyvä, että siinä on kaikki lähellä, niin saa asiat selvitettyä saman tien, kuin jotakin kysyttää. Miten Seinäjoella niin on varauduttu talveen? Nyt joulun jälkeinen aika, niin onko teillä askelmerkit siellä selvillä, millä mennään kevääseen? Suurin piirtein. Että vähän niin hiljaiselta näyttää, että täällä pakettirakentajat, jotka itse aloittaa, niin ne ei talvella aloita. Että siinä mielessä vähän huono, mutta isompia nyt ollaan täällä vääntämässä. Että toivotaan, että sieltä nappaa hommia. Ja ei siinä nyt oikein tällä hetkellä sillä lailla, että täyttä työllisyyttä ei varmasti läpi talvea saada, mutta ainakin jotakin ja sitten yrittää mahdollisimman paljon uutta asiakaskuntaa hoitaa ensi vuodelle. Puhelun lopuksi Juha, soitan Aulille seuraavaksi, niin heitäpä joku Aulille joku tiukka kysymys suunnitteluun liittyen. Tuleeko mieleen? No, sisätiloissa suojaetäisyyteen raudoitteille ja myös sokkeen ulkopinnassa on 100 vuotta suunnittelu. Eli mikä on niin,
Joo. Mikä on mitä? Sano, kertaapa vielä, mä en muista tuota kysymystä. Elikkä sisätiloissa mikä on raudoitteen suojapeite nimellisarvo ja sitten kun erää 100-vuotisen perustuksen, niin mikä se on sitten? No niin. Okei, mä ehkä tarvii apua joltain kysymystä. Kiitos Juha sinne Seinäjoelle. Kysytään Aulilta tätä. Jos toivottavasti Auli kuulee tämän kysymyksen. Palataanpa juttuun. Joo, no niin. Moro, moro. Ei kyllä muista yhtään tätä kysymystä. Tätä Aulille seuraavaksi. Toivotaan, että Auli oli linjoilla. Moi, Valtteri täällä. No hei. Satutko kuulemaan, mitä Juha äsken sulta kysyi? No en, justiin katoin tuota lähetystä, mutta taisi tulla vähän viiveellä, eli en kuullut. Joo. No se meni vähän itselläkin ohi. Mutta minä kysyin sulta, että missä päin meet? Justiin kuule Kurikkaan saavun tästä, että autossa tässä ajeltiin, että käytiin viemässä toinen lapsi mummollaan yökylään. Niin. Voitte keskittyä sitten pikkujouluihin. Kyllä. Kyllä. Joo, pääsee kotiin katsomaan vähän isommalta näytöltä puhelimesta. Hyvä. Miten Auli teillä, sä oot Jyväskylän yksikössä nytten niin ollut, niin miten teillä on mennyt siellä yhteispeli, asennus, myynti, suunnittelu? No kyllä mun mielestä on ihan hyvin mennyt, että toki mä en fyysisesti ole Jyväskylässä paikalla, niin sillä lailla en ole ehkä paras ihminen sanomaan siihen, että kuitenkin Seinäjoella on, mutta siis kyllä mun mielestä on kaikki sujunut oikein hyvin, että ei ole mitään isompaa ongelmaa. Mitä, kenen kanssa päivittäin, jos ei saa sanoa suunnittelijoita, niin kenen kanssa, teetkö sä enempi asenteen vai myynnin kanssa vai YPn kanssa? Ketkä on sun lähimpiä työkavereita perustavalle? No kyllähän se tuo Jyväskylän myyjä on, jonka kanssa varmaan päivittäin melkein tulee oltua yhteydessä, että se on niinku se lähin. No semmoinen kysymys tuohon liittyen, niin mitä suunnittelija, jos mietitään asiakasta ja myyjää, niin mitä suunnittelija pystyy ikään kuin sen piirtämisen lisäksi antamaan siihen koko juttuun? No kyllä se on varmaan siinä tarjousvaiheessa vähän, että myyjä voi kysellä suunnittelijalta, että minkälaista ratkaisua kannattaa mihinkäkin kohteeseen myydä. Aivan. Eli se on tiukkaa vuoropuhelua myynnin ja suunnittelun välillä ja asiakkaan haasteita ratkota. No loppua oli vielä spesiaalikysymys, niin saat lähettää terveisiä suorassa lähetyksessä, niin kenelle haluat lähettää, joko perustuvan sisällä tai sitten perustuvan ulkopuolella? No kyllä mä haluan kaikille lähettää semmoiset terveiset vaan, että oikein hyvää joulun odotusta kaikille. Kiitoksia. Palataanpa juttuun. Moi. Joo, moi. Joo, tuossa saattoi osaa ihmetellä, puhuin jo niistä palkinnonjakoista. Täällä ääntenlaskenta on käynnissä. Sen vuoksi otettiin nämä puhelut tähän väliin. Veikko on saamassa tuolla jo kivipalkintojen ääniä laskettua. Ja otetaan viimeisenä puhelussa sitten Ouluun. Eli Oulun yksiköstä Tuomo-Erik Väyrynen lupas meille sanoa muutama sana. Olisikohan tuo Tuomo parhaillaan metällä, mutta kysytäänpä Oulusta, mitkä sillä on tunnelmat. Aveta ja Väyrynen. Päivää. Päivää. Täällä perustava markkinointi. No niin. Mitä kuuluu? No ihan hyvä, Väyrysellä ollaan tässä kotosalla ja puksujen kanssa katsotaan perustava jouluiltaa. Onko Pop? Ja poika lauloi siellä niin isosti, että niin hyvin lauloi, että siinähän oltiin ihan herkisty. Joo, sama homma täällä usein. Hyvä laulaja oli. On. Sen vuoksi otettiin. Ei itse pysty menemään ihan noin. Just näin. Kerropa Tuomo vähän Oulun yksikön meininkä. Säkin oot pitkään tehnyt sokkeleita ja Oulun yksikkö tuli sitten tää Suomen taloperustuskaupan yhteys, niin
Miltä se on tuntunut vettää perustavaa haalarit päälle ja olla nykyään perustavalainen? Ei se oikeastaan ole tuntunut sillä lailla. Merkkihän sen on vaihtunut, mutta tota, kyllähän meillä Ilpo on edelleen siellä mukana touhussa. Ja sehän on se meidän niin vetäjä siinä, että se sanoo, määrää meille sen tahin. Että tota, ei siinä ole vielä muutoksia ollut sillä lailla isompia. Joo. Toki töitähän on ollut paljon. Niin, niin. Ei ole tarvinnut kotona olla. Ei ole tarvinnut kotona olla. Joo. Mä en tuossa pihalle puhumaan, kun tuohon. Siellä studiossa on muitakin kuin sinne. Oon täällä. Miten tota... ihan mukavasti on mennyt. Eikä sinä oo. Miten... Talvi painaa päälle ja... miehet on rautaa, mutta ei ne ihan terästä oo. Niin, että kieli jää kiinni, jos laittaa. Tota, Tuomo, kerro vielä sitten niin kuin asentajan näkymys. Oulusta paljon tulee viestiä, että siellä panostetaan laatuun ja tehdään pelkkiä hyviä sokkeleita. Niin kokeneena sokkelimiehenä, niin muutama vinkki tota meidän asennusporukalle sitten, että miten saadaan tehtyä hyvää kiviä ja asiakas on tyytyväinen. No suoritetta se valuu hyvin. Se valuuhan on kaikista tärkeä. Korko hyvin ja suorat seinät ja sitten tota, asiakasystävällisyys on tärkeä, että ollaan asiakkaan kanssa, jos asiakas käy kentällä, niin sille ei auta murjettaa vaikka huono päivä, että silloin mennään ihan pitkällä hymyssä suun ja näin päin pois. Ja sitähän se on se asiakaspalveluystävällisyys, mitä se nyt onkaan yleensäkään, mutta sille päästään pitkälle. Tuo on hyvä pointti, tuossa puhuttiin aiemminkin, että monesti asiakas ei välttämättä näe muuta kuin asentajat ja sen lopputuloksen, ja se muodostuu se meidän asiakaskokemus sieltä. Niin sen vuoksi te siellä Oulussa ja muutenkin niin on paljon vartiona sitten muodostamassa sitä perustavaa asiakaskokemusta. Siinä on se, että vaikka sulla itsellä huono päivä on, niin kyllä sulla pitää siinä pikkusen tsempata, kun se asiakas tulee. Niin. Olla sitten vähän skarpimpana, että hyvin tästä selvitään ja sun on tulossa hyvää taloa ja on hyvälle paikalle otettava ja näin päin pois. Lähteä sitä positiivisella meiningillä, niin kyllä sillä päästään aika pitkälle. Kyllä. Kiitos Tuomo sulle ja tota, loppuu vielä sullekin nopeat terveiset, kenelle haluat perustava sisällä tai ulkopuolella. Länkelän tielle ensimmäisenä äitille Länkelän tielle ja sitten tota, meidän Oulun yksikölle niin kaikille, ketä siellä on kuulolla yleensäkin, niin Harri ja yritin saada linjoille, vaan en tiedä saako se taajuus. Vähän vanha-aikaiset vehkeet, mutta kyllä se oli kovasti tsemppasi siellä. Mä antaa lähden viritellä ja sitten kaikille Ilpolle ja Joelille ja ketä niitä on. Ja sitten hyvää joulumieltä ja näin päin pois, niin eiköhän me tällä päästä aika pitkälle. Kiitos. Vuori taittuu, niin entä siinä niin? Ja mä menen takaisin tuonne sisälle. Meihän takas sisälle ja laita popparit taas mikroon. Palataanpa juttu. No niin, hyvä. No niin, moro. Kiitos, siellä oli tota, ympäri Suomen niin Seinäjoella ja Oulussa ja sitten tota, Seinäjoella toisen kerran niin tunnelmia. Nyt on Veikko saanut äänet laskettua kivipalkinnoista ja tota, toivotetaan tänne lähetykseen meidän henkilöstöpäällikkö Veikko Nissilä. Ja meillä on Veikko täällä nyt ilmeisesti useampikin palkinnonsaaja. Joo, hyvää iltaa munkin puolesta kaikille ja tuota, hieno olla täällä kaikkien kanssa yhdessä koolla, että tuota, tämä on niin kuin hieno hetki kaiken puolin. Joo, eli tuota, tänään 5 henkilöä saa kivipalkinnon ja tuota, tämä on niin kuin huikea juttu, että tuota, yli 200 meidän työntekijää niin kuin ehdotti työkaveria tähän kivipalkinnon saajaksi, että tämä on niin kuin todella kova juttu ja mä itse tykkään tästä, että porukka valitsee siellä omasta keskuudestaan niin kuin, perustamaan arvojen mukaista toimintaa suorittavan kaverin ja sitten semmoisen hyvän työn kaverin, niin tämä on ilo antaa kyllä. Eli 5 kaveria tänään. Joo. Tota, lähetän käymään tota, yksitelle näitä ja ajateltiin niin, että kerrotaan ensin palkinnon voittaja ja sitten Veikko antaa nopea kommentit aina kyseisestä tekijästä. Eli ensimmäisenä meillä on tota, mennään perustava elementille, eli Jane Kraut on tuolta Lammilta palkittu. Veikko, miksi?
Joo, eli Elementin porukka on sitten tämmöisiä kommentteja antanut, että hieno mies ja sitten aina iloinen ja hymyilevä ja reipas työkaveri ja sitten tosi kiva kaveri kaikille. Eli tämmöisiä pointteja muun muassa on tullut sieltä. Onnittelut Janekille. Seuraavaksi otetaan sitten Turusta asentaja Janne Kokkoniemi. Miten Veikko, Janne? Joo, täällä on lukuisia hyviä kommentteja, muutamia poimintailta, että tehokasta jälkeä kyllä työmaalla tulee, että ja kova painamaan hommia ennen kaikkea, ja sitten hyvä tyyppi, ja sitten ennen kaikkea luunkova sokkelin työntekijä. Siinä muutamia. No sitten on työjohtaja palkittu asentaja lisäksi, niin Salokallion Mikko. Mikko sai, muistaakseni mitä näin niitä tuloksia, niin sai aika paljon ääniä. Joo, tässä on niin kuin voisi sanoa, että eniten tuli ja en pysty edes kaikkia tässä käymään läpi, että niin paljon tuli näitä erilaisia kommentteja, mutta muutamia kommentteja poimin täältä. Eli hoitaa hommat sujuvasti ja hyvin. Ja sitten ennen kaikkea tuli siitä palautetta, että se on niin kuin huikea hyvä esimies ja niin kuin se huolehtii niistä omista työntekijöistä ja sitten toimii hyvinkin kannustavasti ja sitten koko ketju toimii niin kuin äärettömän hyvin. Ja sitten tarpeen mukaan niin joustaa, venyy ja tekee kaikkensa se, että ne asentajat pystyy hoitamaan hommansa hienosti ja sitten myös muiden on helppo tehdä oma työnsä niin kunnialla loppuun asti. No sitten Mikon lisäksi niin Karjalan Orimattilaan Kariston Mirka, asiakas vastaava. Joo, täällä on lukuisia kommentteja, mutta jos nämä voisin kiteyttää niinku yhteen niinku asiaan, niin tämmöinen ystävällinen asiakaspalvelija ja ennen kaikkea ystävällinen toisille työkaverille ja avulias ja sitten huomioi niinku muutkin työkaverit ja sitten ennen kaikkea haluaa oppia uusia juttuja ja kehittyä työssä, niin tämmöisiä mainintoja tänne on tullut. No sitten viimeisimpänä eikä vähäisimpänä otetaan Sami Antila. Pitkän linjan perustavanlainen. Joo, eli haluttiin niin kuin ottaa myös yksikön päälliköitä mukaan tähän juttuun ja Sami oli yksi jolle tuli aika paljon näitä ehdotuksia. Myös muillekin yksikön päälliköille tuli ehdotuksia, mutta Sami sai kumminkin aika monen määrän, niin päätettiin, että Sami nyt saa tämmöisen kivipalkinnon. Ja täällä on hyviä kommentteja, että ennen kaikkea Sami on positiivinen ja sitten innostaa sillä omalla esimerkillään ja rennolla olemuksella muita tekemään työnsä niin kuin äärettömän hyvin. Ja sitten täällä on myös tullut semmoinen mun mielestä aika mainio tämmöinen kommentti, että hyvä boss. Ja todella asiallinen esimies ja hoitaa asiat niin kuin ne kuuluvatkin. Niin tässä oli niin kuin tämänkertainen juttu. Eli tämähän on nyt toisen kerran, kun näitä jaetaan näitä kivipalkintoja. Ja mä toivon, että tämä perinne jatkuu myös tulevaisuudessakin. Että tämä on mun mielestä hyvä tapa niin kuin muistaa toisiamme. Kertaa vielä, mitä kivipalkinnon saaja saa palkinnoksi nyt näistä? Mitä nämä viisi henkilöä täältä saavat palkinnoksi? Joo, eli tärkeä juttu, Valtteri, että eli 100 € tulee niin kuin tuonne e-passiin etua, joko hyvinvointia tai sporttia. Eli voi valita kumpaa etua ottaa, hyvinvointia tai urheiluetua. Ja mä oon yhteydessä kaikkiin vielä henkilökohtaisesti ensi viikon aikana. Kiitos. Kiitos Veikko. Kiitoksia. Seuraavaksi olisikin sitten taas laulua ja laulun jälkeen sitten viritellään Kristiina lavalle. Ja ollaanko siellä laulupuolella valmiita Kiekaseen tulkoon joulu vai otetaanko puhelua? Voi ottaa puhelukin. Otetaan tähän väliin puhelu Sampolle ja Tuomakselle. Vaihdetaan Veikko sinut nyt Kristiinaa. Eli toivotetaan lavalle tervetulleeksi Mäkelän Kristiina. Tässä puhuttiin vähän aluksi, kun tulit, niin liityit perustavan tarinaan silloin ihan alkuaikoina. Niin kerrotko vielä yleisölle, että miten sinun kolmiloikkaajana tai ihmisenä, niin miten sinä liityt perustavaa ja mikä on sun historia täällä?
No oikeastaan mun tosiaan tarina alkaa sieltä 12 vuoden takaa, eli ihan perustavan ekoista vuosista. Ja silloin olin lähdössä ulkomaille, ekalle ulkomaanleirille ja tarvittiin vähän tukea. Ja sitten etittiin Orimattilasta jotain tukijoita ja sieltä sitten Markku vanhana mun peruskoulun liikunnan maikkana löytyi. Ja siitä lähti sitten mun perustavan tarina. Ja nyt on täällä ollut mukana jos jonkin näköisissä jutuissa ja teillekin tämä on ekaa kertaa tämä etäjoulu niin mullekin, mutta aina on ollut hirveän hauskaa, että siinä mielessä on myös kiva olla nyt täällä. Se on joo, meillä on Kristinalle tehty perustavalla sillä lailla, että tuntia ennen aina kerrottu, että mitä tapahtuu, kuten tänäänkin, ja, tai en tiedä riitsikö tuntikaan tänään, että puoli tuntia ennen. Vähän vielä puhutaan siitä sun urheilusta, että tää lauluhuonehan on 14 metriä pitkä ja 6 metriä leviä, niin eikö sun pituushyppy ole 6 metriä suurin piirtein ja kolmiloikka 14 metriä? Joo, 6 metriä 19 senttiä taitaa olla se pituusennätys, että hyvin kliaraisin tämän huonetilan ja sitten siihen 14 metriin saa sen laittaa vielä 38 senttiä päälle, että se on semmoinen easy, mutta jos hiekkalaatikko laitetaan tuohon päähän, niin pääsen sinnekin. Se jotenkin aika hyvin niin kuin hahmottuu tässä, kun täällä on, niin tää on ihan valtavan niin kuin. Kun läheltä katsoo, niin kyllä. Jep. Miten Kristiina, niin olisitko sä valmis, jos otettaisiin puhelu nytten? Joo, kerrot vasta, kelle soitetaan. Mä kerron sen nyt se livenä. Niin soitetaan Toivosen Tuomakselle, eli perustuvan liiketoimintajohtajalle, ja sitten perustuvan Elementin toimitusjohtajalle Sampo Jäntille. Ja otetaan kauhukaksikko yhteispuheluun, ja tämmönen alustus sulle, että saat kysyä mitä haluat pojilta. Okei, selvä. Ja tehdään sillä lailla, että pidät kaiutinta itsellä. Oota, mä otan vielä hetki menee, niin mä otan Sampon. No niin, Tuomas. Odotappa Tuomas, mä otan Sampon vielä. Helikopteri. Tässä on Moro, Vale. Moro. No niin, nyt Tuomas ja Sampo. Täällä on Kristiina ja Valtteri, niin mäpä luovutan Kristiinalle. Eikö se sovittu, että Kristiinan kanssa puhutaan? No kyllä. Terve vaan, Kristiina. Paljon mieluummin. Kiitos, Vale. No niin, moikka. Moikka munkin puolesta. Ihan ekaksi mä voisin kysyä, että mitä kuuluu ja mitkä fiilikset nyt olla täällä lähetyksessä mukana. Ja Tuomas voisi vaikka aloittaa, niin Sampo siitä sitten jatkaa. No kiitos fiilikset. On ihan hyvät ja tosi mukava seurata tämmöistä ensimmäistä etäjoululähetystä täältä ihan kotisohvalta. Täällä perheen kanssa seurataan perustava etäjoulua. Oikein hyvät tunnelmat. Hienoa. Mitäs Sampa? Joo, kiitos kysymystä. Huikea fiilis täälläkin. Ei ole tämmöisessä virtuaalipikkujoulussa oltu ennen mukana, mutta tämähän vaikuttaa oikein hyvältä. Ja todennäköisesti meno vaan tässä paranee, kun ilta jatkuu. No niin, hienoa. No sitten oikeastaan seuraavaksi minulle tulisi mieleen, että mitä kohokohtia teidän vuoteen on kuulunut perustavalla? Oikeastaan lähdetään siitä. Millaisia hyviä juttuja kohokohtia haluaisitte nostaa nyt tästä vuodesta? No joo, aloitanko minä vai haluaako Sampo kommentoida ensin? No, anna mennä vaan vanhemman oikeuden. Joo. No niin, tämä vuosi on tosiaan, niin kuin tuossa Markku alkupuheenvuorossa kertoi, niin on ollut kyllä melko poikkeuksellinen ja erikoinen, varmasti pitkälti johtuen koronasta ja oikeastaan siihen liittyy, niin ensimmäinen tämmöinen hieno steppi eteenpäin on mun mielestä ollut se, että me on saatu perustavalla käyttöön nämä tämmöiset etätyökalut, ja se on varmasti monen meidän arjessa näkynyt.
Sitten toinen semmoinen kohokohta tai ilon aihe on minusta ollut se, että me on saatu uusia vastuunkantajia. Ja niitä on saatu sekä talon sisältä että ulkoa mukaan tähän porukkaan. Ja kolmantena, jos nostaa sitten näistä taloudellisista tavoitteista, niin tuo kannattavuus on saatu yhdessä paremmalle tolalle ja palattu ikään kuin aikaisemmalle tasolle. Näistä kaikista saa iloita. Oi, kuulostaa oikein hyvältä. Entä sitten Sampo? No joo, jos niinku huippuhetkiä miettii tässä menneen vuoden varrella, niin tuota, varmaan yksi semmoinen oli tuossa tuota, keväällä, oli just nämä koronatohot vähän alkamassa ja mä olin tuossa edellisen työnantajan leivissä vielä ja viimeisiä työreissuja ulkomailla, olin tuolla Riikan lentokentällä ja tuota, Nenosen Markku soitti, että tuota, Sampo, että tuota, mitä sä menisit isona tehdä? Ja tuota, minähän sinne kiireenä mennä sanon, että ajan minä tiedän, että tuota, milloin tässä isos kasvaa. Ja mä hyppään lentokoneeseen, että tuota, mä soitan sulle myöhemmin. Tämä oli tuota, ensimmäinen keskustelu tuota, niin aiheesta perustava ja perustava elementti. Tuota, siitähän alkoi semmoinen huikea tarina sitten tuota, niin erehyy laittamaan hakemusta perustavalle elementin toimitusjohtajaksi. Tuota, jostakin kumman syystä tämmösen hullun sinne valihtivatkin vielä, niin tuota, siitä alkoi oikeastaan henkilökohtaisesti huikea uraputki tälle tuota, loppuvuodelle, ja siellä on kyllä ollut monenlaista kohokohtaa. Meillä on ihan huikea porukka, semmoinen niin kuin perustava perhe, niin kuin Markku taisi tuossa sanoa, ja tuota, sekä meillä Lammilla perustava elementillä, että sitten perustavalla ympäri Suomen, ja totta, se on kyllä itsellä mieltä lämmittänyt oikeastaan niin eniten tämän vuoden aikana. Mä oon kyllä aivan samaa mieltä, kun mä oon vaikka vähän etäämmältä teidän toimintaa kattonut ja perustavan toimintaa, niin tota, se nimenomaan on kyllä juurikin sellaista. No sitten semmoinen nopea, erittäin helppo kysymys, että no mikäs on vuoden paras kömmähdys? Tapahtuiko jotain ihan kauheata ja hirveätä nyt niin kuin paras paljastus, vai jos ne on peitetty, niin ei sit tarvitse kertoa nätisti, mutta kultamunaus. No joo, et pystykö tässä niinku yksilöimään mitään yhtä munausta, niitä on ollut niin monta, että niputetaan ne kaikki nippu. Ai eikö saada nyt jotain herkullista tarinaa sieltä? Onko Sampoja mä voin kertoa tästä menneeltä viikolta, tuota, niin meillä tämän firman toinen toimitusjohtaja niin, tuota, omistaa semmoisen sähköauton, ja meillä oli tuota, 3 astetta tuossa pakkasta, kun tultiin tuolta toimittajan luonta Tampereen suunnasta. Taisi olla tiistai päivä, ja se 3 astetta pakkasta riitti, että me jäätiin tuonne Taipaleelle, tuohon Hämeenkosken nurkille, ja tuota, no se kömmähdys oikeesti oli se, että Markku ajoi semmosen tuota valkoisen pahvimukin päältä. Ja tuota, se riitti, että tuota, niin meni Teslasta eturingas tyhjäksi. Tuota, siinä sitten matka jatkui monien mutkien kautta ja tuota. Tarinaahan voisi jatkaa vaikka kuinka paljon, mutta semmonen ehkä niinku Tuomaksen sanoen, että aina kun lähtee Markun kanssa reissuun, niin joku kömmähdys tapahtuu. Tämmönen paljastus täältä kulisseen. Niitä oikeastaan tarkennuksena tuohon, että aina kun lähtee Markun kanssa aamulla reissuun, niin ei koskaan tiedä, mistä illalla itsensä löytää. Juuri näin. Okei, okay, se oli aika hyvä. No sitten tota, totta kai pitää vielä pikkusen kysyä, että mihin te olette menossa? Eli mitäs on nyt sitten seuraavia tulevia juttuja, tavoitteita? Mitä kohden nyt sitten joulun jälkeen ampastaan, ja miksei vähän sitä ennenkin, onhan tässä vielä aikaa. No joo, kyllähän tässä viimeinen kuukausi ja varmasti vielä seuraava kuukausi vuoden loppuun asti suunnitellaan sitä tulevaa. Ja tässä on laadittu yksikössä budjetteja ja toimintasuunnitelmia, myyntisuunnitelmia. Ja kyllähän meillä tietenkin tavoitteena edelleenkin on kasvaa ja kasvaa kannattavasti ja sitä kautta luoda sitten töitä meille kaikille ja tuota, myöskin tuota, noin urapolkuja eri henkilöstöryhmille.
Ja tosiaan ensi vuosi tuo toivottavasti edelleenkin meille töitä ja kasvua. Joo, meillä perustava elementillä sama homma, että loppuvuodeksi vielä työtä riittää, että saadaan vuosi kunnialla paketti, että työkuorma on hyvä ja ensi vuotta suunnitellaan ja vähän isoa kuvaa on mietitty, että pitäis me halutaan tehdä, mihin me keskitytään ja sen parissa on tässä oltu viime kuukaudet ja alkaa olla latu aika lailla selvä ja varmaan kuullaan sitten alkuvuodesta lisää vielä, että mihin ollaan menossa ja ei paljasteta vielä kortteja, mutta pysykääpä kuulolla. Okei, se kuulostaa kivalta. No tässä oli ehkä mun semmoset kiperimmät kysymykset. Tulisiko Valtterilta vielä jotain vai... Mä annan Valtterille. Okei. Nyt lopuksi saatte kehukaa toisianne. Muutama lause toisesta. Ihan extempore. Vaikka jos menee haukun puolelle, niin voi mennä sitäkin, mutta kehukaa. No Sampohan on semmoinen, voisi sanoa, että todella energinen ja jos miettii, niin tämmöinen myyntihenkinen toimitusjohtaja Lammilla, joka on ottanut siellä hyvin homma haltuun. Ja uskon, että tuolla toiminnalla niin varmasti ensi vuodesta tulee vielä parempi. Joo, hyvä ja lyhyesti. Työkaveri ennen kaikkea. Söpö kaljuna. Kyllä, söpö kaljuna. Kiitos Tuomas sinusta valehteluista. sanotaan lyhyesti, että Tuomas on parasta, mitä Kouvola voi tarjota. Hei, kiitos Kaljupäälle ja Rillikallelle tästä puhelusta. Jatketaan lähetystä, täällä aika rientää. Porukka syyhyää päästä tuonne perustavan visan pariin, niin kiitos Tuomas ja Sampo ja kaikkea kiitos, hyvää sinne. Kiitoksia. No niin, moi moi. Joo, se oli Sampo ja Tuomas. Hyvin kysyit vaikka. Kiitos. Olen kiinnostunut monista asioista, niin kysymykset on ehkä mun vahvuus. No kohta päästään lisää tuohon kahottiin tai Forbesiin tai kyselyyn, millä me puhutaankaan siitä, mutta ennen taukoa, nyt tulee siis tauko tämän laulun jälkeen, ei nyt vaan laulun jälkeen. Ja äläkää katkaisko lähetystä, pidetään varttitunnin tauko. Jos kaikki menee nappiin, niin suurin piirtein niin kuin 25 yli jatketaan apauttiaralla, niin pysykää linjoilla. Ja nyt otetaan Jooselta, on jouluyö ja jäähän pikku tauolle ja sitten jatketaan lähetystä. Kiitos.
Seuraavaksi vuorossa yleisön pyynnöstä Tiernapojat. Jouluperinne Pohjois-Pohjanmaalta, jonka tänä iltanakin myös esittää Pohjois-Pohjanmaalta lähtöisi olevat Tiernapojat. Ja jokainen esiintyjä on todella Pohjois-Pohjanmaalta kotoisin. Yleisesti ottaen Tiernapoika on parhaassa iässä ennen äänenmurroksen muodostumista. Tämän illan esiintyjät tätä kriteeriä ei täytä. Toisena huomiona on todettava, että tämän Tiernapoika-esityksen vastuu on kuulijoilla. Minä olen Tuomas Karjula ja toimin tässä Tiernapoika-esityksessä Murjaanien kuninkaana. Ja tässä on Herodes Joosef. Ja knihti Valtteri. Ja mänkkinä toimii Veikko. Hyvää iltaa, itse kullekin säädylle, sekä isännille että emännille, jokaiselle kuin talossa on. Ja me toivotam, onnellista ja hyvää joulua, ja sitä taivaallista ystävyyttä, joka meidän kaikkeimme ylitse käy. Herodeshän se ajoi hevosillaan ja ratsuillaan. Herodeshän se ajoi hevosillaan ja ratsuillaan siihen asti, kun hän tuli Murjaanein maalta. Siihen asti, kun hän tuli Betlehemin tykö. Kuningas Herodes olen minä! Jaa, minä tykkään, että et ole mikään kuningas, vaan yksi styraankki. Jaa, mutta minäpä tykkään, että sinä et ole mikään styraankki, vaan itse kuningas Herodes Jerusalemista, joka kannan minun kultaista kruunuani minun esi-isieni jälkeen. Hoo, miksi olet noin musta? Jos minä olen musta, olen minä kaikilta tunnettu. Jos minä olen musta, olen minä hyviltä kaivattu. Yksi Herra ja kuningas Murjaanein maalta. Yksi Herra ja kuningas Murjaanein maalta. Jaa, vaikka sinä kuinka oletkin yksi Herra ja kuningas Murjaanein maalta, täytyy sinun lankeamaan minun eteeni polovilles ja rukoilemaan minua. Ei! Vaan knihti! Hei, knihti! Sinä itse, taikka sun henkes. Katso kateen nyt tuota Murjaanein kuningasta, kuinka se pitää rukoilemaan Herodesta ja lankemaan hänen eteensä polovillensa. Ja nyt te otana hänet on Murjaanein kuninkaan, kuinka se piti rukoilemaan Herodesta
ja lankemaan hänen eteensä polovillensa, ja lankemaan hänen eteensä polovillensa. Knihti, minun palvelijani! Haa, minun arvelen majesteettini. Ootko nää nähnyt niitä kolmia itäisen maan viisasta miestä? Haa, olen minä nähnyt ne kolme itäisen maan viisasta miestä. Ne ottivat toisen tien ja menivät kukin omaa teitä omalle maalle. Sepä minua niin sangen suuresti harmittaa ja syvämmelleni käy, että ne kolme itäisen maan viisasta miestä tekivät kuin viekkaat varkaat ja väärät valtiat, ottivat kukin toisen tien ja menivät omaa tietä erille maille. Siispä mene ja satula sinun harmaa ja hevoseni, sillä katso, minä lähetän sinut Betlehemiin, Juuttaan maan, Daavidin kaupunkiin. Siellä sinun pitää tappamaan ja virtaan heittämään kaikki kaksivuotiset poikalapset ja sen iän jälkeen. Ja kunnes olet löytänyt sen vastasyntyneen juutalaisten kuninkaan ja tuonut sen minun käsiini, risti minun rintaan, viekko mun tuppeen, siitä mun matkani pitää. Huusaari olen minä sodassa ja urhollinen sotamies. Ja vaikka olen varustettu joka ties, niin keisari saa vastata edestämme. Mitä me olemme julistaneet, että totella keisaria ja kuunnella pyhää lakia. Ja kuunnella pyhää lakia. Ja keisari saa vastata edestämme, mitä me olemme kukistaneet, siihen on meitä opetettu. Että totella keisaria ja kuunnella pyhää lakia, ja kuunnella pyhää lakia. Menkää Betlehemiin, Juutaan maan, Daavidin kaupunkiin. Sieltä te löydätte lapsen makaamassa seivessä, jota Herran enkelit vartioivat ynnä aasien ja harkien kanssa. Kiitos olkoon teidän lahjainne edestä. Teidän lahjainne pitäis olemaan julki Jumalan edestä. Isovaiset ja myös siunatut, nyt me olemme kaikki sanoneet, ja me toivotan, ja me toivotan onnellista ja hyvää joulua. Kiitos.
Kiitos Tiernanpojille esityksestä. Nyt on kuitenkin perustavan visan aika, eli perustava visa tietokilpailu, joka pidetään tälle osallistuja porukalle, eli sekä voittaja huomioidaan, että sitten myös kaikkien vastanneiden kesken arvotaan urheilukello. Ja chatissa on linkki sinne tietovisaan, sen voi kopioida vaikka puhelimelle, ja sitten Kristiina läpikäy näitä kysymyksiä, ja te siellä omissa päätteissänne voitte vastata. Suosittelen täyttämään oikean kokonimen siihen, jotta on helpompaa sitten tämä arpominen ja muut. Ja, Kristiina sitten käy läpi nämä kysymykset, niitä on noin 20 kysymystä, ja me saamme tulokset sen jälkeen, kun jokainen on livenä. Ja sellainen muistutus vielä tähän väliin, nyt kun tässä odotellaan vähän tekniikkaa, niin tilatkaa meidän YouTube-kanavaa. Eli se on aika vaivatonta siitä lähetyksestä klikata vaan sitä tilannappia. Me jahdataan sitä 1000 tilaajan tavoitetta ja se nyt kannattaa käyttää tämä hetki siihen, että klikkaa sen tilattu kanava. Sinne tulee viikoittain ihan uutta sisältöä. Onko meillä kysymykset valmiina siellä? Lähdetäänpä käymään. Näytetäänpä linkkiä vielä näytöllä kerran, ennen kuin laitetaan noita kysymyksiä. Se löytyy tuolla chatissa, eli bit.ly/perustavavisa. Näkyy huikeasti täällä myös paperilla, mutta toistan vielä bit.ly/perustavavisa. Eli sinne kaikki ihmettelen kysymyksiä. Niitä voi täyttää omalla vauhdilla, mutta me käydään täällä lähetyksessä sitten kysymys kerrallaan läpi. Ja katsotaan vähän, että paljonko meillä on täällä. No niin. Okei, ensimmäiseen kysymykseen siis. Perustava Oy on perustettu Orimattilassa, mutta minä vuonna? Heti aloitettiin vaikeilla. Tässä jopa mä tiedän. Ja, kyllä, Kristiina tietää, eli Kristiina on ollut mukana ihan alusta asti tässä tarinassa. Tämä on kompa. Kysymys kaksi. Mikä sai Nenosen ja Paaso Rantalan veljekset aikoinaan innostumaan perustusten teosta? Rakkaus, jäätävän kova protaso vai luova hulluus? Kysymys kolme. Perustava elementti Oy:n tehdas sijaitsee Hämeenlinnan Lammilla. Mitä Hämeenlinnan? Ollaanko silloin siis, aivan, ja tässä oli vaihtoehto, Etelä-Hämeessä, Kanta-Hämeessä vai Päijät-Hämeessä? Kyllä. Mä mietin tuossa jo alkuun, että kuinka monta lukuvirhettä mä teen. Ei mitään, Chernobyl on tuttu paikka 80-luvun ydinvoimala onnettomuudesta. Miten se liittyy perustavaan? Kuva on vihje. Ja sitten kuva kertoo enemmän kuin tuhat sanan. No niin, kysymys viisi. Jos Sami Anttila hermostuu, niin saako silloin läppäristä, lukkoputkesta vai Koivulan Pertin kytkimestä? All right. Ja sitten kysymykseen kuusi. Perustavan historian ensimmäisen työkohteen asiakas Kotkassa oli ammatiltaan lakimies, lääkäri vai poliisi? Jännittävää. Jännitys tiivistyy, ei ole vielä edes puolen väliin. Kysymys seitsemän. Mitä eroa on betonin kuivumisella ja kovettumisella? Paha. Itsekin olen tätä joutunut opiskelemaan erään somepostauksen vuoksi. Some opettaa. Seuraavakin kysymys liittyy betoniin. Yes, eli kysymys kahdeksan. Betonin tulee kovettua ennen kuin se saa jäätyä. Mikä on tällöin minimipuristuslujuus? MPa, MPa,
Ei harmaanta haisua. Studio vastaa sen. Joo, paitsi että mä olisin kyllä loogisesti ottanut jomman, kun mä vaihtoehtoisin ihan vaan silleen. Kyllä, toi antaja. 50% mahdollisuus. Kysymys 9. Kuinka monta ostolaskuriviä on tilioitu Orimattilan toimistolla viimeisen 12 kuukauden aikana? Aika vaikeita. Nämä ovat yhtä vaikeita kuin Markon kokeet. Osaanko Markku vastata kaikkiin? 10. Eurot sokkelimetreiksi. Montako metriä sokkelia perustava on valannut viimeisen 12 kuukauden aikana? Aikamoisia lukemia. Yes. Kysymys 11. Kuka on perustava konsernin pihein mies? Mä ajattelin, että mä luin väärin, mutta ei kyllä vain. Kyllä pihein siinä mies. Rahan menemistä puhutaan. Se yllättävän vaikea kysymys oli toi. Yes. Kysymys 12. Mikä on euroissa suurin yksittäinen työkohde perustavan historiassa? Tässä on selkeästi, joo. Ihan helppo, ihan helppo. All right. Sitten on vähän vastaavaa. Yes, eli kysymys 13. Mikä on euroissa suurin yksittäinen työkohde elementin historiassa? Tolsan tupla vai Kosmos Tampereella? Vai Tarutie? Ehkä toi, en tiedä. Mäkin olen päässyt käymään siellä Lammilla siellä tehtäällä avajaisissa niin silloin joskus aikana. 14. Mikä on perustava elementin maksimituotantomäärä betonielementtejä vuodessa? 5025 vai 55,000? Tilat nähneenä. En tiedä. Kysymys 15. Mitä kuvassa tapahtuu? Tassupetti, pumppupetti, pokkapetti. Joku on pettänyt, mutta en tiedä mikä. Oi. Jännittävää. Ja sitten kysymys 16. Perustava näkyy somessa. Montako postausta olemme tehneet yhteensä vuonna 2020? Minä 500 000 en markkinoinnissa 500. Ehkä pitäisi tietää. Mm-hmm. Mä en tiedä, kuinka monta mä oon mahtanut tehdä. Lasketaanko tuohon storitkin vai vaan päivitykset? Kaikki. All right. Kysymys 17. Kuinka monta kuukautta Pasilla meni urakkalaskut pieleen Ilomantsin kaukolämpövoimalaitoksen kanssa? 5, 6 vai 7? Aika monta kuukautta. Kysymys 18. Kuinka monta autoa ja peräkärryä perustavalla on yhteensä liikenteessä? 9. En tiedä, mutta ne on kuulemma kova vauhtisyy. kyllä joo. Ja Lahden motarilla paljon niitä näkyy. Kyllä. Morjenstakaa mulle, kun mä meen ohi. Mulla lukee nimi autossa. Kyllä. Nyt se on puranen rellu, en tiedä mikä se on seuraavana vuonna. Ja viimeinen. 19. Kuinka monta työhakemusta vastaanotimme ja käsittelimme yhteensä vuonna 2020? Tämä oli 2, 4 vai 6? Tämä oli viimeinen kysymys. Ja nyt siis vastatkaa kyselynne loppuun. Loppuun siellä ja me aletaan veivaamaan täällä sitten tuloksia. Hei Valtteri, mä oon ihan varma, että mä näen joulupukin. Se on Veikko, ehkä. Mä oon ihan varma. Oota, mun pitää katsoa tätä. Vastauksia on hyvin tullut. 67, 74. Joo. Siellä on. Pikkuhiljaa. Kysymys, joo. Sillä aikaa, kun muut vastailee, niin tilatkaa tätä kanavaa. Kanavaa odotellaan vielä vähän aikaa. Laitetaan nyt kello käymään. Tuossa 2 minuutin päästä niin lyödään kiska kiinni.
Tuleeko oliko noista kysymyksistä mikään semmoinen, mihin olisit ehkä sinä osannut vastata? Ensimmäiseen ainakin. Veikkaan, että myös somepostausmäärä olisi ehkä voinut olla arvattavissa. Arvatahan olisi niin voinut kaikki, joo, mutta oikea vasta en tiedä. Ja sitten se pihimies. Se ehkä olisi kans ollut semmoinen. Siinä kun lukee ensimmäistä kertaa kysymystä, niin on itsekin silleen, että onko me tätä oikeasti kysymässä. Mutta nämä, mä lohutan, että nämä oli vähän insideria nämä osa näistä kysymyksistä. No joo. Markulla saattoi olla jotakin asiaa ja sitten... Olisiko Markku osannut vasta joka ikisen? No en usko, että ihan kaikki. Mutta no, niin ainakin noihin, mitä se itse on keksinyt. Idiootti varmaan. Vitsi, jos joku saa täydet pisteet, niin kova. Niin. Mutta me aletaan kaivelemaan täältä pikkuhiljaa voittajaa. Onko sulla, Kristiina, jos sitten näiden vastaajien kesken arvotaan se urheilukello, niin ajattelin, että voitaisiin tehdä niin, että mä katson noita vastauksia, sit mä scrollailen ees taas, ja sit sä sanot seis, ja se mihin stoppaa, niin otetaan se siihen urheilukerroon. Jep. Hyvä. Tuleeko vielä nyt minuutti tästä, eli 4-3 menee vastausluota umpeen, aletaan katsoa niitä tuloksia. Nyt äkkiä klikkailkaa sieltä vastauksenne in, niin katsellaan, että kuka täällä pärjää. Hui kauhea. 30 on maksimi. Oho, kyllä on kova. Kova tulos jollakin. No sitten on paljon myös. Pakko ihan vilkaista, että kuka on. No huh. Ihan jäätä. Hei hetkinen, mikä siellä on? Veikko, jos tulee tasapeli, niin onko meillä... Löytyy kummallekin. Tuli vahvistus tuolta Veikolta. Mitäs meillä Veikko olikaan palkintona tässä? Yllätyspalkinto. Ollaanko kenties sinun yhteydessä vai minun yhteydessä? Voittaja. Minä olen henkilökohtaisesti. Joo. Eli Veikko ottaa voittajan yhteyttä tämän skapan jälkeen. Nyt lyödään boksia kiinni. Vielä ehtii laske Kristiina 10 ääneen, niin... 10! Hyvä. 9 tässä 9. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 loikkaa, 2, 1. Aika! Älkää enää vastatko, nyt me ei enää hyväksytä. Nyt on ihan turha vastata. Ja katsotaan voittajaa. Eli tässä kokeessa 30 oli maksimipiste ja näyttää siltä, että täällä on tasatulos. Eli minä näytän Kristiina sinulle nämä ihmiset. Tuolla. Joo. Otan nyt, että mä näen. Näetkö? Joo. Hyvä. Hän. Ja sitten katsotaan toinen. Eli meni tasatulokseen tämä voittaja. Ja täältä katsotaan. Ui. Tämä jää mystiseksi. Ai. Melkein tekisi mieli rokottaa, kun sanoin alussa, että laitetaan koko nimi, niin tämä on helpompaa. Tämä toinen voittaja aiheuttaa ehkä spekulaatiota, koska tässä on vain etunimi. Mutta katsotaan, Veikko saa päättää, kumpi voittaa. Eli julkistatko Kristiina meille voittajat ja kerrotko pisteet? Pisteitä tuli siis 26, eli 87%. Ja meidän varma voittaja ainakin on Juho Silver. Ja sitten meidän toinen voittaja on Hannu. Ja tämä aiheuttaa varmasti pärrän pärinää. Kuka Hannu? Onneksi kuka? Hannu on tosi harvinainen nimi Suomessa, niin ei ole varmaan monta Hannua perustavalla. Kyllä. Hannu, joka jääköön nimemättä. Kuka Hannu? Ei tiedä. Mutta me ei sitä aleta tässä lähetyksessä pohtimaan. Vaan Veikko kilpailun tuomarina saa sen jakaa. Mutta Kristiina, kerrotko, että täällä on, missä sä näit sen joulupukin ja tontun? Onko täällä jotain
Musta se meni tuolta ovelta ohi. Mä olin ihan varma. Missä? Tuolla, kato tuolla. Tuonne, jossain tuolla noin mun mielestä. Aivan. Vai hei, nyt se vilahti tossa noin. Jaa. Jos minä maagisesti kutsuisin, että ne tulisivat tänne, niin tulisivatko he? Hyvää iltaa! Iltaa taloon, onko täällä kylttejä, sokkelintekijöitä? Haluaisiko pukki istua? Pitäisikö me arpua se kello tuota, kyllä kun kaikki hei on tässä näin? Niin. Aivan. Kristina, meillä unohtui yksi tärkeä asia. Se kellon arvonta. Aivan. Me oltiin niin tohkeissaan tuosta Silverin Juho jutusta, niin tehdäänpä nyt sillä lailla, että laske. Tai sano sitten seis, mä pysäytän. No, mä sanon vaikka, että seis. Vastaaja 54 on Touko. Toivonen. Touko Toivonen. Onneksi olkoon. Onnea Toukolle. Liikunnan iloa. Ja Toukokin niin Veikolle viestiä, niin hoidetaan kello. Siis Veikko hoitaa Toukolle. Veikko hoitaa Toukolle. Kyllä. Kyllä. Pidetään no niin. Hyvää huolta. Veikko Tonttu ja joulupukki. Kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos. Mistä pääsi joulupukki oikein on nyt tullut? Onko ihan korvatunturilta? Pukki tuli tuolta korvatunturilta, kun sitä lähettiin, mutta Päijät-Hämeen kautta sitten tänne Hyvinkäälle. No, miten se ajopeli kulki oikein? Ompelukoneella puhelinlankoja pitkin tuli tällä kertaa. Menikö solomuun lankaan? Ei, kyllä. Kaikki toimii oikein moitteettomasti, että tuota, ei ole valittamista. Sulla ei mennyt sitä rengasta rikki, niin kuin sillä yhdellä Markulla meni oikein. Tuota, niin on semmoisia hunsfontteja, niitä liikkuu tuolla tien päällä aina välillä, jotka ei kato etteensä. Joo, se kyllä oli murheellinen tappaus siellä keskellä korpia. Niin se on, mentäisikö vähän asiaa? No mennäkö asiaa? Joo, meillä on tuota, nyt tänään on semmoinen tuota kova juttu, eli tuota, halutaan niinku palkita siitä, että kuinka kauan on ollut töissä perustavalla, että meillä on 5 vuotta, sitten on 10 vuotta ja sitten on myös yksi 15-vuotiaskin. Kyllä, pukki aina kiltit lapset ja kiltit aikuisetkin, tämmöiset uskolliset betonimiehet ja naiset, pukki mielellään muistaa. No miten sitten, kun ajatellaan, niin minkälainen on kiltti perustavalainen? Kyllä, ei se semmoinen ole, joka aina suostuu kaikkeen. Se on semmoinen, joka osaa ajatella vähän muitakin kuin itseään. No niin. Ja joka sitoutuu ja tekee työnsä kunnialla ja noudattaa ja hyväksyy nämä perustavat arvot. Ahkeruus ja ihmisläheisyys ja tinkimätön laatu, niistä me tullaan tunturillakin puhutaan. Joo, just menin kysyäkin, mutta pukilla on ihan äärettömän hyvä muisti kyllä. Tuli ihan niin kuin vettä valai. Joo, pukilla on tuota harjaantunut tämä. Hienoa. Sä oot oppinut nämä. Hienoa. Mutta jos mennään niin eteenpäin, niin, tuota, niin ensimmäinen meillä on vuorossa tämmöinen 5 vuotta talossa olleet ja edelleen jatketaan urheilukellolla. Ja jos mennään niin ensimmäinen tämmöinen kiltti perustavalainen, niin tuota, täällä on tämmöinen kuin Samu Kervinen. No niin, Samu. Mitä se pukki, onko käynyt kurkkimassa kyllä tonttujen kanssa vähän? Että tontut, ne on kertonut ne muut toiset toopet, niin ne on kertonut, että Samu on kyllä ollut tosi uskollinen mies. Se on rymynyt tuolla kentälläkin vähän ja sitten se on pitänyt tuolta tuota Mäntsälän raudottamoa pystyssä, että on kyllä aina tullut semmoista raporttia rapsahtanut, positiivisia viestejä sieltä, että toista 1 000 000 kiloa lähtee pajasta rautaa vuodessa ja Samu pitää siitä hyvää huolta. Joo, kyllä niin kuin mullekin on tonttukollegat, on kyllä sitä niin kuin vahvistanut, että niin kuin huikeita jälkeä tulee. Että ei muuta kuin vaan tällaista näe Samulle sinne. Kyllä, urheilukello tulee kotiin. Joo. No niin, sitten seuraava on tämmöinen kuin työjohtaja Jouni Toivonen, niin mitäs tuota pukilla on niinku ajatuksia tästä näin? No toivo se Jounihan se vasta sankari onkin, niitä piisaa tässä talossa onneksi. Pukki on niistä iloinen joka ikisestä. Jouni on semmonen sanojensa mittainen mies, pitkä mies muuten onkin. Ja tuota, paljonko se on pitkä? Nyt ei pukki ihan tarkkaan muista, mutta kyllä toista metriä on pitkästi. Pitkästi ja tuota noin, niin Jouni huolehtii, että miehillä on kaikki hyvin ja saadaan työt tehtyä tuolla
tuolla tuota Uudenmaan alueella ja vähän siitä sitten Keski-Uudenmaalla ehkä lähinnä. Ja Jouni on itsekin ollut yrittäjänä, niin se tietää, minkälaista tämä on tämä firman pyörittäminenkin sitten. Kyllä. Näin ne on kertonut tuolta. Mennäänpä eteenpäin ja katsotaan, että mitä muita kilttejä täällä on ollut. Eli seuraavana Tommu, asentaja Mäntsälästä. Tommi, varmaan Liljentalin Tommi sitä puhuu. Kyllä, kyllä. Joo. Tommi on kans niitä uskollisia jäätäviä ammattilaisia, niitä meillä on siellä rivissä. Ja Tommi tuli kaverinsa houkuttelemana tänne taloon ja perustavaan taloon. Ja eihän siinä voi kyllä se nöyräksi vettää. Pian 20 vuotta, 16 vuotta ainakin rakennusalan kokemusta ja sillä lailla. Kyllä, hattu nousee, kun tämmöisiä tekijöitä on. Kyllä, ammattilaisia on kyllä. Kyllä. Jos mennään eteenpäin, täällä on tämmöinen kuin Mikael Mattila, asentaja Tampere. Mikuhan se on semmoinen iloinen paluumuuttaja, se on mahtavaa homma. Mikullekin terveisiä ja kaikille sinne Pirkanmaan suunnalle. Siellä on tekijämies. Tekijämies on kyseessä tässäkin tapauksessa. Mahtava juttu. Miten tuo kuvaa, niin tässä ei ole perustavan työvaatteen päällä, että taitaa olla joku muu juttu tuossa, että onko se pyssy? Ei se väkivaltainen ole minusta. No joo, ei. Semmoinen käsitys on. Kyllä mullekin on se, että se pappa asuu siinä naapurissa, niin mä tunnenkin se oikein hyvin. Kyllä. Hyvä. Mennäänkö eteenpäin? Kyllähän se passaa. Kukahan sillä seuraavana? Onko mitään tietoa? No eihän se Eiko mahtaisi olla. Se on tämä Juha Ketonen. Ai Ketosen Juha. Seinäjoen mies, joo. Kyllä. Mitähän Juha, tässä taisi olla jo linjoilla ne tontut kertoo täällä tänä iltanakin, että Juhalta sujuu vähän homma kuin homma. Se pystyy suunnitella ja myyntityökin on kulkenut oikein mallikkaasti. Että eli ei muuta kuin pointsit Juhalle. Eli oikein myyntitykki? Kyllä, tykistä voi puhua. Hienoa, hienoa. Sitten tullut. Ja Juha on semmoinen vielä kertovat, että semmoinen oikein porukan hauskuuttaja ollut. Että pikkusen on hiljentynyt, sanovat tontut tuossa, että ei muuta kuin paperiravattia kaulaa ja kuvia positiiviseen. Joo, ja uusia vitsiä. Joo, kyllä. Vitsi koko mies. Kyllä. Jees, sitten tulee tämmöinen kuin Kirana Patiel. No Kirana on meidän Intian ihme. Voi että ne sanovat tuolla, kun korvatunturille asti on tullut viestiä, että pukille, että koko perustavaankin mittakaavassa niin on mahtava juttu, että on saatu tämmönen tuonne riveihin, niin ne kertoo. Ja Kirana on tuolta Keski-Intiasta lähtöisin ja vastaa tuon koko perustavaan näistä IT-jutuista. Okay. Se IT on se päivän sana. No minkä se koodinpätkää tulee? Tiedätkö? Kyllä sieltä tulee koodia ja tulee pätkää. Pätkä se on koko ukkokin, mutta kyllä sieltä tulee koodia tulee siihen malliin ja tulee vähän muutakin. Että kyllä siinä saa tyytyväinen olla, että meitä tarvitaan monenlaisia osaajia. Että ei pukkejakaan ole kovin montaa ja näihin hommiin voi laittaa myös hakemusta vaikka tuon HR-tontun kautta. Mutta kyllä. Mutta näitä IT-osaajia tuntuu olevan kaikista vaikein löytää. Että se on juuri näin. Sitten on viimeinen 5-vuotias. Mennäänkö eteenpäin, niin semmoinen kuin Eiko Laine. No minä vähän sitä Eikoa veikkasinkin. Eiko on Viron vahvistuksia meidän tullut aikanaan niin Elementille ja Lammille. Ja on kuulemma oikein tolokku työmies, niin ne kertoo, että tontit, että siellä on hyvää jälkeä syntynyt. Kyllä. Kiitos vaan näistä vuosista Eikolle. Kiitos, kiitos. Nyt mennään eteenpäin. Eli seuraavana 10 vuotta talossa olleet ja siinä sitten saadaankin sitten jo viikon palkallinen loma. Mitä sä tekisit viikon lomana? Pukillahan tämä on vähän tuosta kausiluonteesta tämä homma, että viikonloma ei kyllä tuntuisi oikein missään. Eikö? Ei, mutta kyllä mä toivon, että se tuommoisessa betonihommassa tuntuu ja kukas sillä mahtoi ollakaan? Eihän se Olavi olla? Joo, kyllä se on oikea muisto. Kyllä se katoo ja syöpyy mieleen. Joo, Olavi on ollut jo varmaan 13 vuotta yhteensä, ettei se on ollut ensin vuokravirman kautta ja nyt on tullut 10 sitten täyteen niin kuin oikein työsuhteessa. Tällä lailla ne sieltä raportoi. Kyllä Pukilla on huikea muisti, täytyy ihailla kyllä. No se voi mennä vähän vihkoonkin, mutta kyllä tuntuu, ne korjaa. Että tänään on niin kuin päivän kunto kohdilla. Joo, päivän kunto vaihtelee. Kyllä, näin se menee. Joo. No sitten, 15 vuotta talossa olleet, niin sama juttu, niin viikon loma.
Kyllä, sitten viikko pätkähtää siitäkin, niin se on. Ja koko 20 vuotta jaksaa, niin taitaa saada jo pari viikkoa sitten, mutta kyllä. Onko Janekki siellä? Joo, mutta ennen kuin mennään sinne, niin missä olit 15 vuotta sitten? 15 vuotta sitten. Muistatko missä pukki? Se pukki? Kyllä mä luulen, että en mä ainakaan studiossa ollut livestreamissä. Kyllä ai joo. Pukki oli jossakin pikkujouluilemassa mahdollisesti, mutta ei nyt tuu ihan tarkemmin mieleen. Okei. No niin, sitten mennään viimeiseen, eli 15, ja siinä niin pukki oli oikeassa, että Janekki sieltä tuli. Kyllä tämä vettää hiljaiseksi. Se on niin kunnioitettava suoritus, että joku antaa oman työpanoksensa 15 vuotta samalle firmalle. Ja ne kertoo vielä työjohtajatkin, että se pitää oma paikkansa ja peti aina siellä viimeisen päälle kunnossa ja se huolehtii kaikki kohille. Ja on kyllä pukilla, jos vähän olisi tässä eri tilanne, niin hattu nousee korkealle. Kiitoksia. Kiitoksia. Meidän pitää Markku poistua, alkaa aikaa loppuun. Joo, mä kysyisinkin, kiitos. Että monetako pukki ja tonttu olisi kotona, jos nyt heti lähtisi. Kyllä. Kyllä se oli selkeä vihje ohi, että me lähtisimme ihan samaan tien. Saadaan, me ollaan luvattu, että 800 lopetetaan. No sepä. Se. Kiitoksia. Kyllä. Kiitoksia teille. Joo, ja hyvää joulua kaikille katsojille. Kiitos. Moi. Hei, kiitos kaikille tästä perustavan virtuaalista jouluillasta. Palautetta luonnollisesti otetaan vastaan. Sitä voi laittaa kaikkia kanavia pitkin. Päätetään tämä ilta nyt sitten yhteislauluun. Ja se ollaan perustavalla päätetty, että se on tämmönen porsaita äidin omme kaikki. Ja tähän lauluun päättyy lähetys täältä lauluhuoneelta. Ja kiitos kaikille, jotka olitte mukana. Koko ajan näytti, että yli 200 oli porukkaa. Ja me ollaan oikein tyytyväisiä, että kaikki ketkä pääsitte livenä, niin tulitte ja saatiin vuorovaikutusta ja skapaa ja muuta niin kuin mukavaa. Kiitos myös lauluhuoneen porukalle ja tulkeille siellä ylhäällä ja Kristiinalle vierailijona. Ja sitten toki perustavan porukalle kiitos. Ja tullaanpa nyt kaikki sitten tänne eteen, niin lauletaan yhteislaulu Porsaita äidiomme kaikki. Ja saa laulaa chattiin tai sitten saa laulaa siellä kotona, niin tähän lauluun sitten lopetetaan tämä show. Joo, se tulee aloittaa, niin. Okay. Tuohan Antti sinäkin. Joo. Tuttu. Mä en tiedä, muistanko me sanoja. No katsotaan, mitä tuu. Vai vastaan vähän se. Porsaita äidin, oomme kaikki, oomme kaikki, oomme kaikki. Porsaita äidin, oomme kaikki, oomme kaikki, kaikki. Sinä ja minä, sinä ja minä. Oliko se siinä? Ruotsiksi? Ei. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitoksia.